Oletko seurannut BBtä nyt, kun Henna on talossa? No mulla ei ole 247, enkä todellakaan hanki sitä. Tänään mä en kerennyt. No eilen mä vaan ainoastaan katsoin sen ekstran. Elikkä, mut siinäkään ei näkynyt Henna. Elikkä ainoastaan netistä, mitä mä oon nähnyt pieniä pätkiä. Niin mä en tiedä, mitä tänään se on tapahtunut. Sä oot huomenna vieraana live-lähetyksessä? Kyllä joo, BB Extra. Aiotko käydä katsoa sit näitä lähetyksiä paikan päällä sunnuntaisen? Niin kauan kuin mun rakas ex-vaimo on siellä, en todellakaan. Mä pakko kysyä vielä semmonen, että mitkä ne viimeiset sanat oli Hennalle, kun Henna lähti sen BB-taloon? Sä kerroit meille äsken jotain, haluatko puhua siitä? No siis ei nyt, me puhuttiin siitä vähän aiemmin jo, elikkä siitä varmaan viikko ennen, mutta vielä viime sanoissakin mä sanoin tämän asian, elikkä mä sanoin silleen, että jos sä nyt niin paljon haluat sitä julkisuutta, niin paljon tyrkyttää ittees, niin mene sinne BB-taloon ja oo siellä pari päivää ja tee kunniallinen teko. Mene sinne päiväkirjahuoneeseen ja sano, että tää paikka ei ole mulle, mä haluaisin täällä kävästä, moikata teitä kaikki, mä rakastan mun miestä ja mä lähden nyt täältä. Ja se olisi ollut ihan kunniallinen mun mielestä teko ja varmasti olisi saanut paljon enemmän pointseja koko Suomelta kuin se, että niin sanotusti jättää oman miehensä, oman rakkautensa sen takia, että pääsee heilumaan BB-talossa, näyttämään omia muotoja, saada sitten jo tietyltä lehdiltä rahaa, kutsareita jonnekin paikkaan. Mutta mitä sitten? Mitä sitten? Nyt on mennyt päivän verran. Huomenna 2 päivää. Mitä sä luulet, että tuleeko Henna sieltä talosta pois ennen huomista live-lähetystä? Ennen huomista live-lähetystä? Jos sä saat vieraana. Niin, aivan. Niin mä annoin sille 2 päivää, niin. No sehän on sen jälkeen vielä sitten, kun sä käyt päiväkirjahuoneessa, niin oliko se 20 vai 48 tuntia ennen kuin sä pääset pois. Eli se on ennen sun. Mutta mä haluan vaan kuulla ja tietää sen, että hän on mennyt sinne päiväkirjahuoneeseen tuommoisen asian tekemään. Meneekö tekemään? Mä toivon niin, mutta en usko kyllä siihen. Koska viimeiset nämä kaikki tuommoiset haastattelut, mitä mä nyt nopeasti katoin, niin ei viittaa millään tavalla siihen. Ja kaikki tuommoiset mukaan rakkauden osoitukset, niin ne on pelkkää. Ei se. Mutta Henna ei ole kuitenkaan haukkunut sua missään haastattelussa. Vai ei, onko haukkunut? Ei ole missään haastattelussa haukkunut, ei ole kyllä. Ei ole kyllä. Eikä olisi kyllä niin kuin mun mielestä varaakaan haukkuu, koska en mäkään sitä niin sanotusti suoraan haukkunutkaan. Vaan mä oon tosi pettynyt siihen, että mun rakas on valinnut BB-talon mun sijaan, ei mitään muuta.